No niin. Siitäpä pussimallin vito. Lähtis ensimmäiselle kiireiselle. Ajettavat nastarenkat on alla. Käy. Akku ihan paska. Ei uskalla sammuttaa. Joutuu apuvirralla laittaa käymään. On ruostetta. Mätää. Reikiä. Hienosti kulkee, ei mitään ongelmaa. Ei lähde auki. Jääsä. Lähtekö sivuovi? Ei, sekin on jääsä. Tämä lähtee. Molemmin puolin mätä. Lämmintä puhaltaa. Mä oon purkanut tuosta. Ne on tuossa nuo osat, jos haluaa kasata. Mulla ei kiinnosta. Vaihekeppi mulla löytyy osat. Mä ne laitan. Tuohon ei löydy. No, näytetään sisusta. Tuolla on penkit. Oh. Joo. Moottori käy helvetin sievästi. Tuohon löytyy muovi. Tuohon. Se on tuolla toisessa paikkaa. Tuohon en muista. Löytyy. On se tuossa. Siinä on mittarilukema ja jouluvalot. Sitten voi jää. Ai ja. Pikku mutka. Kulkee hyvin. Ei oo katsastettu, ei oo ajoaikoja. Mutta siirtyy tarrakilivillä vaikka Taivaniin. No problem. Hinta 800 €.